Sprawdźmy to. Mój gruz nie ma fotela, dlatego musimy użyć naszej czerwonej Satsumy. Vitun dorka. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieska. Sylissäni pidän vaan runon nimi Lotto. Miljoonan mä saisin. Sillä mä... Onko elämälläni vastike? Onko elämälläni tarkoitus? Voi vittujen vittu! Tililtä te... Antakaa minun olla. Kaipaan syliini pien, en niitä tynnyriin laita. Sylissäni pidän vain. Ja seuraava runo tulee Reimalta Lappeen pohjasta. Runon nimi Lotto. Jos miljoonan mä saisin, sillä maailman naisin. Naimisiin mä menisin, jos vain siihen ehtisin. Nainen minulle kelpaa, kuka tahansa nainen. En valikoi väärää, valikoin minulle parhaan. Voi anna minulle lottovoitto. Anna minulle lottovoitto rakkaan. Elämäni saisi miljoonan arvon, kun vain sinut. Mä syliini saisin, Irma. Kuuletko minut? Itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltä... W skrócie, pijak wsiądzie i będzie siedział na nieprzykręconym fotelu lub bez niego. Sprawdźmy to. Jos vain siihen ehtisin.
Nainen minulle kelpaa. Kuka tahansa nainen. En valikoi väärää. Valikoin minulle parhaan. Voi anna minulle lottovoitto. Anna minulle lottovoitto rakkauden. Voi vittujen kevää. Vitu mulla. Painu vittuun, saatana. Saatana! Mene vittuu. W skrócie, na wyspie nie ma policji.